legendaarista RH-väristä pinturia Valkkia ja katsotaan mitä Hauki tuosta sanoisi. Jotenkin tulee sellainen fiilis, että ei aloiteta oikein kovavauhtisella ajouitulla, vaan vetää sellaisella perinteisellä valkkiuittotekniikalla. Tuolla se puikkii puolelta toiselle ja hauelle jää vähän enemmän aikaa miettiä, ottaako vaikka eikö. Käytännössä tämä on syksyllä osoittautunut ehkä paremmaksi. Kevään kovat ajojuhlat on sikäli oma juttunsa, että silloinhan Hauki tykkää todella kovasti etenevästä kuistimesta. Sama kala on saattanut hakea 4-5 kertaa, mikä kertoo siitä, että kyllä uistin kiinnostaa. Värimaailma, ehkä näin lokakuussa tuo sininen on usein aika hyvä, varsinkin jos taivaalla on paljon sinia, niin se on ihan ylivoimainen väri. Mutta toisaalta monikin väri voi toimia, koska ehkä tuo selän sininen ei tuonne veden alle niin paljon näy, vaan se, että vatsa on vaalea taikka värillinen, niin se on ehkä ratkaisevaa. No niin. Aika monta yritystä oli tuossa ensimmäisellä kertaa ja sitten toisella heitolla käytiin oikein ottamassa. Että kyllä lokakuun hauet näitä ottaa ihan tosissaan. Aika nättiä tapahtumia ollut, mutta tässä kun yhtä koukkua käytetään, niin osa niistä tarttuu, osa ei. Ja aika iso palikka on hyväksi. Pintakränkin, eli pintaronkinta, on ehkä hieman outo juttu melkein kaikille. Mutta siinä voisi ajatella, että kun hauki on käynyt tälläämässä ja kalaa ei ole saatu ottamaan, niin kun tämä heittää siihen pooliin ja sen jälkeen sitä ronkottelee tuossa pinnassa, niin sehän selkeästi imitoi kalaa, joka on saanut siipeensä ensimmäisestä iskusta ja sen jälkeen siinä nousee välillä pintaan, yrittää uida, taas nousee pintaan. Äsken muuten kävi just sillä lailla, että kun kamera pantiin pois päältä, niin aivan tuossa veneen vieressä kelpo hauki kävi roiskosemassa, mutta ei tarttunut kiinni. No niin, pinturikalastuksen vuosihaaste on todella edennyt lokakuulle ja olosuhteista sen verran, että vesi on täällä äärimmäisen matalalla. Se ei ole hyvä asia, mutta toisaalta poikkeuksellisen lämmin ja miellyttävä mukava sää on suosinut meitä, että varmasti olosuhteita ei voi syyttää, jos ei enempää kalaa tullut. Mutta jotain saatiin. Pinturikalastus onnistuu lokakuussa. Hauki on se iso teema lokakuisessa kalastuksessa, joskin ahventa voi vielä uskottavasti yrittää. Viime vuonna näihin aikoihin vielä viimeiset kontaktit ja ihan veneeseen astikin kaloja sain. 3. lokakuuta tuli 6 kalaa ja 10. lokakuuta kunnon tärppi. Ehkä siinä kaikki. Tänään pienemmät popperit jätettiin suosista reserviin. 5. skitterpoppia toki käytettiin. Siihen ei saatu kontaktia. Tosin se pääsi kehiin vasta siinä vaiheessa, kun hauki oli jo käynyt maistelemassa muita ja yritettiin jonkinlaisena jokerina. Päivän tähti oli kyllä iso valkki. Se on haukiuistinten aatelija ja siinä kunnon räminät ja vibrat varmasti toimii. Aika räväkällä otteella sitä sai uittaa ja hauet kiinnostuivat ja toistuvasti monta kertaa kävivät yrittämässä. Pintakalastuksessa ehkä se hauen koukuttaminen ja veneeseen haaviminen ei ole se tärkein asia, vaan ne hyvät visuaaliset kontaktit ja siinä mielessä tämä toimii tosi hyvin. Kokeiltiin myös maksi-isoa, tosin vasta sitten viimeisenä keinona ja tällä kertaa se ei toiminut, mutta kannattaa muistaa, että iso nirhake on joskus todellinen jokeri.
iso popperi, sitä ei kannata haukihommissa koskaan unohtaa. Tänään se nyt ei päässyt loistamaan, mutta pääsikin yleensä kehiin vasta sen jälkeen, kun oli jo tapahtumia ollut ja haukea oli jo koukutettu. Iso Skitter V on kova juttu haukivesillä. Tämä on kuitenkin hauille aika pieni suupala ja komeet näyttävät roiskasut nähtiin, kun hauki useamman kerran sitä tavoitteli. Vanha kunnon haukiväri, syysväri, RH-väri, tonnikalaväri oikeastaan maailman merillä, niin se kyllä antoi hyvät kontaktit ja pääsi vähän yllättäenkin ensimmäisessä paikassa, kun ajauduttiin lumpeikon päälle ja hauki otti melkein veneen vierestä, mutta tartutus jäi hieman heikoksi. Asia, jota harva tunnistaa, on tämä pintakränkkäys, pinnasta ronkinta. Tarvitaan vain kelluva uistin, jossa on isohko uintilista, jolloin se veto välittömästi vetää aika lailla suoraan syvyyssuuntaan. Ja kun veto hellitetään, uistin palaa pintaan. Tämä on sellainen asia, johon varmasti vielä tulevaisuudessa palaamme. Ja tämä toimii ahvenelle ja varmasti hauille ja monelle muullekin lajille todella tehokkaasti. Myös taimenkoskella. Se myöhemmin nähdään sekin. Ja kaiken kaikkiaan tässä vaiheessa voi jo sanoa, että ehkä vuoden helpot kuukaudet alkaa olla kulutettu ja marraskuuta tässä mielenkiinnolla varrotaan, miten projektin käy.